Kolmiloikkakilpailu on myös alkanut ja tässä Tuomas Sallinen hyppää oman ennätyksensä 16.16. Myötätuulta on 1,1 metriä sekunnissa, joten tulos on tilastokelpoinen. Hän menee kärkeen. Toisena tässä vaiheessa Markku Rokala 15.96. Kolmiloikkamestaruus näyttää olevan kahden kauppa, sillä Tuomas Sallinen ja Markku Rokala kamppailevat kärkipaikasta. Sallinen hyppäsi oman ennätyksensä, nyt Rokala ponkaisee ja valkoinen lippu nousee, joten Rokala ja Sallinen käyvät kamppailua mestaruudesta. Rokalan ensimmäinen hyppyhän kantoi 15.93, Sallinen johtaa 16.16 ja tässä hypyssä nyt Rokalalla oli 0,4 vastatuulta, joten kamppailu on edelleen kova, mutta vain 15.90 ja Rokala edelleen kakkosena. Kolmiloikkakilpailussa on johtopaikka vaihtunut ja tässä näette kuinka se vaihtuu. Hyppäämässä Markku Rokala, myötätuulta 0,6 metriä sekunnissa ja Rokalan tulos 16.22. Hän menee 6 sentillä Tuomas Sallisen ohi. Kolmantena on Heikki Herva 15.89. Ja tuossa kympin juoksun kuumimpina hetkinä ratkesi myös kolmiloikka. Ja tässä viimeisellä kierroksella Tuomas Sallinen vauhdissa. Kisaahan johti tähän saakka Markku Rokala 16.22. Mutta Sallinen venyttää juuri ja juuri mestaruuteen. Hyppää 10 senttiä enemmän kuin ennätyksensä jo tässä kilpailussa 16.26. Ja hän vie mestaruuden. Ja tässä siis lopputulokset, Tuomas Sallinen mestari, Markku Rokala hopeaa ja Heikki Hervakin pääsi yli 16 metriä ja otti pronssi.